Raahessa väestö vähenee, liiketilat tyhjenee ja palvelut karkaa muualle. Siihen on saatava muutos. Hei, olen Antero Aulokoski ja keskustan ehdokkaana alue- ja kuntavaaleissa. Uskon, että pitkästä ja laaja-alaisesta kokemuksesta on hyötyä rakennettaessa parempaa huomista Raahelle, hyvinvointialueelle ja alueen ihmisille. Olen 63-vuotias perheenisä ja pappa kotoisin Pyhäjärveltä ja työskentelen tällä hetkellä Oulun poliisilaitoksella lupasektorin johtajana ja alaisena minulla on noin 70 lupahallinnon ammattilaista. Arvoisa raahelainen, sinä päätät, kuka päättää asioistasi seuraavien 4 vuoden aikana. Äänestämällä minua saat lupauksen Raahen kehittämisestä, vahvemmasta edunvalvonnasta ja palvelujen turvaamisesta.